Istu alas, hengitä syvään ja anna ajan haihtua pois. Tämä ei ole vain kertomus keisareista, valloituksista ja unohdetuista raunioista. Tämä on matka, kuiskaten, läpi sivilisaation kaikuja, joka muovasi maailmaa. Rooman valtakunta, nimi, joka yhä kaikuu, jopa vuosisatojen jälkeen. Sen kadut, sen kieli, sen tapa nähdä maailma, elävät yhä meissä. Tässä videossa kutsun sinut rentoutumaan, sulkemaan silmäsi ja antamaan historian kuiskauksien johdattaa sinua. Tulet kuulemaan väkijoukkojen huminaa Rooman foorumilla, sandaalien pehmeää laahustusta, muinaisten kivien päällä kaukaisen latinankielisen puheen, joka kaikuu senaatin pylväiden lomassa. Kertomuksen aikana tuomme sinulle lempeitä ääniä ja rentouttavia äänimaisemia. Pergamentin kevyt rahina, sulkakynän raapiva ääni papyruksella, tulen ritinä kaukaisissa kylissä, kaikki luotu upottamaan mielesi rauhoittavaan ja opettavaiseen aistikokemukseen. Jos tämä sisältö koskettaa sydäntäsi, paina tykkäystä, jaa video jollekin toiselle, historian ystävälle ja tilaa historiaa kuiskaten ASMR-kanava saadaksesi lisää tällaisia matkoja menneisyyden pehmeän äänen johdattamana. Ja nyt jätä moderni maailma taaksesi. Hidasta, rentoudu ja tule mukaani. Matka Rooman valtakuntaan alkaa nyt. Sulje silmäsi, hengitä hitaasti ja anna ajan haihtua pois. Tällä matkalla kuiskaamme historian taitteiden läpi ja tänään aloitamme legendan synnyn paljastamisen. Rooman legendan. Paljon ennen legioonia, valloituksia ja kultaisia keisareita, Rooma oli vain hiljainen lupaus. Ujo kylä Tiberjoen varrella, vihreiden kukkuloiden ja ikivanhojen metsien ympäröimä, yhä suuruuden tuulten huomiotta. Sanotaan, että sen perustivat kaksi veljestä, Romulus ja Remus, suden imettämiä sodan ja kohtalon lapsia. Totuus on, että Rooma syntyi myyteistä ja ihmisistä, latinalaisista, sabiinilaisista ja etruskeista heimoista, kiistoista, liitoista ja verestä. Ja niin, vähitellen, se mikä oli vain maata ja savea, muuttui kaupungiksi. Kaupungiksi, jolla oli sielu. Rooma pistettä ensimmäisten vuosisatojen ajan. Roomaa hallitsivat kuninkaat, mutta roomalaiset, he eivät syntyneet ikuisten kruunujen alaisuuteen. Vuonna 509 viimeinen kuningas, Tarquinius, syöstiin vallasta, ja hänen mukanaan syntyi jotain uutta. Rooman tasavalta, aikansa vallankumouksellinen ajatus, valta jaettu, vaaleilla valitut virkamiehet, viisaat senaattorit, ainakin omasta mielestään, ja kivitauluun kaiverretut lait, lakitaulut, mutta älä anna sen hämätä. Vaikka ulkoisesti demokratiaa, valta pysyi edelleen patriisien, roomalaisen eliitin, käsissä. Tasavalta kasvoi, vähitellen sen vaikutus levisi Latinasta koko Italiaan, sitten Karthagoon, Kreikkaan ja vielä pidemmälle. Sen legioonat, kurinalaisia kuin pronssikoneet, etenivät maita pitkin kuin aikanykyhetkeä, vakaina, kärsivällisinä, väistämättöminä. Mutta Rooman kasvu ei perustunut vain miekkaan, se perustui lupaukseen kuulumisesta. Valloitetut kansat kutsuttiin usein osaksi suurempaa kokonaisuutta, Rooman ruumista, teiden yhdistäessä kaukaisia sydämiä, akvaduktien tuodessa elämää janoisiin maihin, lakien ja kielen yhdistäessä monimuotoisuutta, mutta
Vallan myötä tulee kunnianhimo, ja kunnianhimon myötä konflikti. Sisällissodat alkoivat kyteä tasavallan sisuksissa. Jännitteet kasvoivat patriisien ja plebejien, kenraalien ja senaattorien välillä, ja silloin esiin astui hahmo, nimi, joka kaikuisi vuosisatojen ajan kunnioituksella ja pelolla, Gaius Julius Caesar, loistava strategi, vangitseva puhuja ja ennen kaikkea mies, joka ymmärsi roomalaisten kansan heikkoudet ja toiveet. Hän valloitti Gallian rohkeudella ja julmuudella, kirjoitti teoistaan kolmannessa persoonassa, kuin näkisi itsensä jo historiassa, ja kun hän ylitti Rubikonin vuonna 1949 EAA joukkojensa kanssa haastaen senaatin vallan, hän lausui: Alea iacta est, arpa on heitetty, se oli tasavallan loppu, tai ainakin sen lopun alku. Caesar otti itselleen lähes jumalallisen vallan, mutta hänen ehdoton valtansa herätti levottomuutta vuonna 466 EA. Senaatin pylväiden varjossa hänet petettiin niiden toimesta, jotka väittivät rakastavansa häntä. Pistetty moneen kertaan, jopa Brutuksen toimesta, hänen kummipoikansa ja hänen viimeiset sanansa kaikuvat yhä: Et tu, Brute? Sinäkin, Brutus. Mutta Caesar ei kuollut yksin. Hänen mukanaan kuoli tasavalta. Vallan tyhjiö antoi tilaa toiselle nimelle, Octavianus, Caesarin sisarenpoika ja perijä. Hänestä tuli Augustus, Rooman ensimmäinen keisari. Toisin kuin Caesar, Augustus oli hienovarainen. Hän säilytti tasavallan instituutiot, mutta riisui niiltä vallan. Ja näin, demokratian naamion alla, syntyi Rooman imperiumi. Augustuksen valtakaudella Rooma eli kultakauttaan Pax Romanaa, 200 vuoden suhteellinen rauhan ja vaurauden aika. Rooman tiet yhdistivät tunnetun maailman Syyrian aavikoilta Britannian soille. Kaikki oli roomalaisen kotkan vallassa. Akvaduktit toivat vettä, kolosseumit viihdettä ja armeijat turvallisuutta. Kansa, eli ylpeydellä, oli roomalainen, ja roomalaisuus merkitsi kuulumista johonkin, joka oli suurempaa kuin aika itse. Mutta kuten kaikki aamunkoitot, tämäkin oli vasta alku. Aurinko nousi yhä, ja Rooma, mahtava ja ylpeä, ei vielä aavistanut niitä varjoja, jotka jonain päivänä laskeutuisivat sen muurien ylle, ja näin päätämme tämän ensimmäisen luvun. Hengitä syvään, salli muinaisen Rooman kuvien, tanssia hiljaa mielessäsi. Kohtaamme pian uudestaan, kuiskataan yhdessä nyt, kun aamunkoiton valot hälvenevät 7 kukkulan yllä. Rooma herää, ei enää lupauksena, vaan suurvaltana. Olemme varhaisissa keisarikunnan vuosisadoissa. Julius Caesar, kunnianhimon perintönsä jättänyt, sai seuraajakseen hillitymmän, laskelmoivamman hahmon, mutta ei yhtään vähemmän mahtavan. Augustus, Rooman ensimmäinen keisari, kutoi vakaalla kädellä uuden aikakauden kudelman. Hänen oikea nimensä oli Octavianus, mutta historia tunsi hänet nimellä Augustus, kunnianarvoisa. Hänen johdollaan sisällissotien kaos vaimeni ja Rooman sydän löysi taas rytminsä, järjestyksen ja vakauden tahdin. Tätä aikaa alettiin kutsua nimellä Pax Romana, Rooman rauha. Yli 2 vuosisadan ajan länsimaailma eli lähes taianomaisen harmonian kauden. Rajat olivat turvassa, tiet avoinna, jumalat näyttivät tyytyväisiltä. Kuvittele itsesi kävelemässä roomalaista tietä pitkin, kivestä rakennettu, ajalle ja historialle vastustuskykyinen,
Jokainen osuus huolellisesti suunniteltu yhdistämään valtakunnan ääripäät Egyptin hiekasta Gallian niittyihin, Hispanian laaksoista Syyrian aavikoihin. Roomalainen insinööritaito, käytännöllisten ja kunnianhimoisten mielten tuotos, ei tuntenut rajoja. Akvaduktit, majesteettiset ja hiljaiset, kulkivat kukkuloiden ja laaksojen yli tuoden puhdasta vettä kaupunkeihin. Betoni, roomalainen kestävä keksintö, mahdollisti valtavat rakennelmat. Sen avulla syntyivät julkiset kylpylät, basilikat, temppelit ja amfiteatterit. Ja sitten Colosseum. Keskellä Roomaa kohoava Colosseum nousi sekä loiston että ristiriidan symboliksi. Se oli yhtä aikaa arkkitehtoninen ihme ja raakojen spektaakkelien näyttämö. Mutta tänään tässä kuiskauksessa jätämme veren sivuun. Keskitymme sen kaarien symmetriaan, insinöörien taitoon, ekstaattisten väkijoukkojen kaikuvaan ääneen Pax Romanan aikana. Rooma muuttui monikulttuuriseksi metropoliksi. Taiteilijat, kauppiaat ja filosofit saapuivat kaikkialta. Kreikkalaiset opettivat retoriikkaa. Egyptiläiset toivat tuoksuja ja mystiikkaa. Syyrialaiset myivät mausteita ja mattoja. Kaupungista tuli kulttuurien kaleidoskooppi, jota johti yksi vallan keskus. Ja tuossa vallassa uudet keisarit loistivat tähtikuvioiden tavoin. Trajanus esimerkiksi oli yksi rakastetuimmista keisareista. Hänen hallintonsa aikana Rooma saavutti suurimman laajuutensa. Valtakunta oli niin laaja, että aurinko ei koskaan laskenut sen maille. Trajanus oli sotilas, hallitsija ja ennen kaikkea toiminnan mies. Hän rakensi siltoja, linnoituksia ja teitä. Pystytti Trajanuksen pylvään, jonka marmorinen spiraali kertoo herkällä yksityiskohdalla hänen sotaretkistään. Häntä seurasi Hadrianus, introspektiivisempi, filosofisempi. Hän ei tavoitellut laajentamista, vaan vakiinnuttamista. Hänen johdollaan Rooma puolustautui ja teki sen taiteella. Hän rakensi kuuluisan Hadrianuksen muurin, joka vielä tänäkin päivänä kiemurtelee Britannian pohjoisosien halki, muistuttaen valtakunnan rajasta ja tuntemattomasta. Mutta siinä ei ollut kaikki. Hadrianus rakasti kreikkalaista maailmaa, ja hänen myötään taide, arkkitehtuuri ja runous kukoistivat. Hänen huvilansa puutarhoilla, pylväiköillä ja patsailla paljastavat herkän niin sielun, joka piileskeli keisarillisen purppuran painon alla. Sillä aikaa, kun keisarit rakensivat teoksiaan ja hahmottelivat unelmiaan, Rooman yhteiskuntarakenne kävi yhä monimutkaisemmaksi. Ylimpänä olivat senaattorit, aatelisia, vanhojen patriisisukujen perillisiä. Heidän alapuolellaan ratsumiehet, rikkaita miehiä, usein mukana kaupankäynnissä, hallinnossa ja verotuksessa. Sitten tulivat plebeijit, vapaita kansalaisia, työläisiä, sotilaita, käsityöläisiä ja viljelijöitä, ja viimeisenä orjat, jotka vailla vapautta muokkasivat suurelta osin yhteiskuntaa näkymättömällä työllään. Mutta liikkuvuutta oli. Oli mahdollista nousta. Rikas plebeiji saattoi kohota ratsumieheksi. Vapautettu orja saattoi saada kansalaisoikeudet. Rooma oli jäykkä, mutta yllättävän avoin raoissaan. Ja kaiken keskellä roomalainen oikeus nousi sivilisaation selkärangaksi. Kirjoitettuja lakeja, rationaalisia periaatteita, koodeja, jotka pyrkivät ainakin teoriassa oikeudenmukaisuuteen.
Monet näistä käsitteistä kaikuvat edelleen läntisessä oikeusjärjestelmässä. Ajatus, että kukaan ei ole lain yläpuolella, että todistustaakka on syyttäjällä, tai että lait tulee olla julkisia ja selkeitä. Rooma ei ainoastaan rakentanut teitä ja monumentteja. Se asfaltoi ajatuksia, loi hallintomalleja, istutti kulttuurin siemeniä, jotka kukoistavat yhä vuosisatoja myöhemmin sanoissamme, instituutioissamme ja kaupungeissamme. Kyllä, olemme nyt huipulla. Kultainen imperiumi, ylpeä ja sykkivä, mutta tämän loiston valon alla varjot alkavat jo liikkua. Marmorin alla ilmestyy pieniä halkeamia. Kaukaiset tuulet tuovat muutoksen ääniä, mutta toistaiseksi hengitetään. Sulje silmäsi. Tunne etäisten askelten ääni marmorilla. Lähteiden kuiske. Jumalalle, Jupiterille omistetun temppelin suitsutuksen tuoksu. Rooman auringon lämpö ihollasi. Kultainen aikakausi loistaa. Tunne lempeä tuuli, joka puhaltaa idästä. Se kulkee vuorten, aavikoiden ja laaksojen halki, tuoden meille kaiut Rooman valtakunnan rajamailta. Tänään kuljemme Rooman kaupungin ulkopuolelle, sen muurien, foorumien ja riemukaarien tuolle puolen. Tänään kävelemme imperiumin reunoilla, siellä missä Rooma päättyi ja tuntematon alkoi. Kun valtakunta saavutti laajimman ulottuvuutensa Trajanuksen aikana, se ulottui yli 5000 kilometrin päästä päähän, idästä länteen. Se oli kuin valtava viitta, joka peitti alleen niin monenlaisia maita kuin kansoja, jotka niissä elivät. Britannian meristä, Saharan polttaville hietikoille, Dakian, viidakoista Gallian vehreille, kukkuloille. Rooma oli kaikkea tätä ja paljon enemmän, mutta jokaisen uuden valloituksen myötä, jokaisen liitetyn alueen kautta, Rooma ei ainoastaan laajentanut valtaansa, se imi itseensä, sekoitti, muunsi, sillä imperiumi ei ollut vain sotilaallinen, se oli myös kulttuurinen. Kuvittele nyt kulkevasi jossain Rooman provinssikaupungissa, ehkä Tarrakossa, Hispaniassa, tai Londiniumissa, Britanniassa, tai kenties Palmyrassa, Syyrian aavikon jalokivessä. Rakennusten kivet ovat roomalaisia. Lait, painot ja kolikot samoin. Mutta kuuntele ääniä, ne ovat moninaisia. Paikalliset kielet kaikuvat kaduilla, sekoittuen sotilaiden ja virkamiesten latinaan. Paikalliset jumalat elävät rinnakkain Rooman jumalien kanssa, ja markkinoilla idän mausteet jakavat tilaa italialaisen viinin kanssa. Tämä oli Rooman ydin, mosaiikki, elävä tilkkutäkki erilaisista kulttuureista, uskomuksista ja perinteistä yhdistettyinä teiden, lakien ja yhteisen järjestyksen idean kautta. Mutta tämän valtavan maailman ylläpitäminen vaati enemmän kuin legioonia. Se vaati diplomatiaa, sopeutumista ja älykkyyttä. Rooma salli monien kansojen säilyttää omat tapansa, kielensä ja paikalliset johtajansa, kunhan he kunnioittivat keisaria ja maksoivat veronsa. Se oli ovela hallintotapa, samaan aikaan sortava ja suvaitsevainen. Mutta eivät kaikki rajat olleet rauhallisia. Esimerkiksi pohjoisessa piktit ja britit taistelivat rohkeasti vastaan. Siksi Hadrianus rakensi kuuluisan muurinsa, ei vain fyysinen este, vaan symboli, viiva, joka sanoi, tässä Rooma päättyy. Tuolla alkaa toinen maailma, idässä. Raja oli vielä haastavampi,
Siellä oli mahtava Partian valtakunta ja myöhemmin Sassanidien imperiumi, voimakkaita vastustajia, kevyinen ratsuväkineen ja pelottavine jousimiehineen, perinteet yhtä vanhat kuin Rooman. Sodat siellä olivat pitkiä, uuvuttavia ja usein ratkaisemattomia, mutta Rooma neuvotteli myös, vaihtoi lahjoja, solmi liittolaisuuksia ja näin itäinen raja muuttui samalla sekä konfliktialueeksi että vilkkaaksi kulttuurivaihdon vyöhykkeeksi. Näitä reittejä pitkin valtakuntaan saapui silkkiä Kiinasta, mausteita Intiasta, paperia Egyptistä ja uskontoja, ajatuksia ja filosofioita, jotka muovasivat sen sielua vuosisadoiksi. Kristinusko esimerkiksi ei syntynyt keisarien palatseissa, vaan Juudean kuivilla kukkuloilla, pienessä ja levottomassa provinssissa. Siellä uusi usko alkoi levitä, ensin nöyrien keskuudessa, sitten kauppiaiden, ja lopulta se ylsi itsevallan huipulle. Mutta se on tarina toiseen lukuun. Palaamme nyt takaisin monimuotoisuuteen, sillä Rooma oli enemmän kuin kaupunki, enemmän kuin armeija. Se oli sopeutuva henki. Legioonien sotilaat tulivat kaikkialta. Afrikkalainen saattoi taistella Germaniassa. Gallialainen saattoi puolustaa muureja Mesopotamiassa. Ja 25 palvelusvuoden jälkeen heille myönnettiin Rooman kansalaisuus, yksi antiikin suurimmista etuoikeuksista. Näin monet valloitetut kansat alkoivat rakastaa Roomaa, eivät vain pelätä sitä. Paikalliset eliitit lähettivät lapsensa opiskelemaan Roomaan. He oppivat latinaa, stoalaista filosofiaa, lakia, ja palattuaan maihinsa heistä tuli eläviä siltoja eri maailmojen välillä. Näin Rooma ei vain hallinnut, se opetti unelmoimaan, ja monet alkoivat kuvitella tulevaisuutta ei Rooman ulkopuolella, vaan sen sisällä. Mutta tämä laajuus, tämä kaunis mosaiikki, vaati myös veronsa. Mitä suurempi imperiumi, sitä suurempi etäisyys keskustan ja reunojen välillä, sitä monimutkaisempaa hallita niin monia kansoja, sitä vaikeampaa ennustaa myrskyt, jotka muodostuivat kaukana senaatin silmiltä. Ja niin, vaikka rajat säteilivät moninaisuuttaan, ne alkoivat hiljalleen muuttua jännityksen pisteiksi, hyökkäyksiä, kapinoita, ulkoisia ja sisäisiä paineita, mutta ei vielä, tänään jätetään se myöhemmäksi. Sulje silmäsi, kuvittele Rooman tuulet kulkemassa, aavikoiden, merien ja metsien halki. Lyyra soi Aleksandriassa, legioonan askeleet kaikuivat Tonavan lumilla, kamelien kellot soivat Kyrenen keitaalla. Tämä oli imperiumi. Tämä oli Rooman maailma, sen suurimmassa laajuudessa, jossa hengitä syvään. Sulje silmäsi. Tunne Rooman aamuinen tuoksu, vastaleivotun leivän aromi, halvan viinin roiskahdukset kapakoissa. Kuule kolikoiden kilinä kojuilla, katujen tauoton hälinä. Tänään jätämme palatsit ja taistelukentät taakse. Tänään kuljemme kansan parissa. Koemme Rooman sellaisena kuin se todella oli. Ei karttojen Rooma, vaan kuluneiden jalkakäytävien ja kiireisten äänien Rooma, Rooma, äärimmäisyyksien kaupunki. Yltäkylläisyyttä ja kurjuutta, marmorisia ihmeitä, vieressään puisia hökkeleitä. Se sykki elämää yötä päivää, kuin elävä organismi, joka ei koskaan nuku. Kuvittele herääväsi auringon nousun aikaan, ole tavallinen roomalainen kansalainen. Kotisi, insula, yksinkertainen kerrostalo, rakennettu puusta ja kivestä.
Ylemmät kerrokset ovat halvimpia ja vaarallisimpia. Yksi kipinä ja tuli leviää nopeasti, mutta se on mitä varallisuus sallii. Laskeudut portaita alas. Kaupunki on jo herännyt. Vaunut kitisevät kapeilla kujilla. Muulit vetävät kuormia. Ilmassa sekoittuu kalan, mausteiden, oliiviöljyn ja hientuoksu. Rooman kadut ovat kapeita, meluisia ja eläviä. Naiset tinkivät toreilla. Miehet kokoontuvat kylpylöihin. Lapset juoksevat paljain jaloin pylväiden ja lätäköiden keskellä. Ja jokaisessa kulmassa joku saarnaa uutta filosofiaa tai myy gallialaista viiniä maistiaisiksi. Jatkat matkaasi. Ohitat notaarin, joka kirjoittaa kirjeitä lukutaidottomille. Parturin, joka leikkaa hiuksia ja jakaa poliittisia juoruja. Ja augurin, joka tutkii linnun sisälmyksiä ennustaakseen tulevaisuutta. Vatsasi kurnii. Pienellä rahalla saat kulhollisen linssejä ja palan leipää. Sokeria ei ole, mutta hunajaa on. Tomaattia ei ole. Ne eivät ole vielä tulleet Amerikasta, mutta viiniä, sitä on aina. Ehkä lounaan jälkeen suuntaat kylpylään. Kylpylät enemmän kuin kylpemistä. Ne olivat seurustelun, keskustelun ja juonittelun keskuksia. Siellä patriisit ja plebejit sekoittuivat alastomina ja rentoutuneina lämpimien holvien alla. Siellä puhuttiin kaikesta, säästä, politiikasta, gladiaaloreista, sodista kaukaisilla mailla, lämmin vesi, tuoksuvat öljyt, orjat hieromassa isäntiensä selkiä, se oli päivittäinen rituaali, lepoa keholle ja näyttämöajatuksille. Illan suussa saatat mennä foorumille, Rooman sydän. Siellä lait luetaan ääneen, magistraatit pitävät puheita ja kansalaiset keskustelevat kiivaasti oikeudesta, hyveestä, tasavallasta. Rooma oli kaiken kaikkiaan puhuva kaupunki. Kaikki ratkesi sanalla, väittelyssä, puhujien harkituissa eleissä, mutta aurinko laskee ja sen myötä kaupunki vaihtaa sävyään. Varjot pitenevät kujilla, soihdut syttyvät ja suitsukkeen tuoksu leviää. On viihteen aika. Liityt väkijoukkoon. Naurua, aplodeja, paistetun lihan tuoksua. Päämääräsi. Kolosseum. Kolosseum. Mahtava, valtava, brutaali. Yli 50 000 katsojaa mahtui sinne. Kaikista yhteiskuntaluokista, järjestyksessä. Aateliset alhaalla, kansa ylhäällä, mutta kaikki lumoutuneina. Näytöksistä. Aluksi metsästystä. Eksoottisia petoja, tiikereitä, leijonia, norsuja, vastaan aseistettuja metsästäjiä. Sitten julkiset teloitukset. Nopeita, kylmiä, rangaistuksen teatteria. Ja sitten gladiaattorit, josta yleisön karjaisu. Veren tahraama hiekka, jännittyneet lihakset, kilvet valmiina. Jotkut taistelevat kunnian vuoksi, toiset vapauden, mutta kaikki selviytymisen vuoksi. Jos keisari on paikalla, hän päättää eleellään voittajan kohtalon ja kansa, toisinaan sadistinen, toisinaan armollinen, seuraa lumoissaan, mutta eivät kaikki hyväksy. Filosofit kuiskaavat, kristityt rukoilevat, ja jotkut vain kääntävät katseensa hiljaa pois. Yö etenee, huudot vaimenevat, kynttilät lepattavat parvekkeilla, ja Rooma, uupunut, nukahtaa tähtien loisteeseen. Huomenna kaikki alkaa uudelleen. Lisää leipää, lisää viiniä, lisää puheita, lisää kylpyjä
lisää näytöksiä, lisää elämää, sillä Rooma oli näyttämö jatkuvassa liikkeessä ja jokainen kansalainen näyttelijä suuressa historian näytelmässä. Shh. Sulje silmäsi. Kuuntele kaukainen ääni, kun roomalaisten sandaalien nahka marssii yhtenäisesti. Gladiusten kilinä, centurionien käskyjen kuiva napsahdus. Tänään avaamme Rooman historian intensiivisimmät sivut. Emme foorumeiden tai kylpylöiden, vaan ne, jotka on kirjoitettu hiellä, verellä ja pölyllä. Tänään seuraamme kenraalien jalanjälkiä ja kuljemme taistelukenttien halki, jotka muovasivat valtakunnan kohtalon. Jo tasavallan alkuajoista lähtien Rooma tiesi, että sen voima ei piillyt vain laeissa, vaan myös legioonissa, kurinalaisissa, kestäväisissä, armottomissa. Palataan ajassa taaksepäin, aikoihin, jolloin Rooma oli vasta kasvava kaupunki ja viholliset piirittivät sen portteja. Jokaisessa uhassa nousi nimi, johtaja, strategi esimerkiksi Gaius Marius. Hän uudisti armeijan, avasi sen rivejä köyhille, muutti maanviljelijät ammattisotilaiksi. Näin syntyi uusi Rooma, aggressiivisempi, organisoidumpi, vaarallisempi. Hänen jälkeensä tuli Lucius Cornelius Sulla, armoton mies, joka ei epäröinyt marssia omaa kaupunkiaan vastaan ja raivasi tietä ennennäkemättömälle, täydelliselle vallalle yhden miehen käsissä. Ja sitten Julius Caesarin tähti nousi, sotilaallinen Nero, taitava puhuja, ytimeltään kunnianhimoinen. Caesar ei halunnut vain voittaa taisteluita, hän halusi kaivertaa nimensä ikuisuuteen. Gallian kampanjoissaan hän kohtasi hurjia heimoja, tiheitä metsiä, petollisia soita ja talvia, jotka jäädyttivät jopa toivon. Mutta hän valloitti oveluudella ja julmuudella. Hänen kertomuksensa, kirjoitettu 3. persoonassa, eivät peittele ylpeyttä, eivätkä hänen näkemyksensä suuruutta. Kun hän ylitti Rubikonin, hän kuiskasi lauseen, joka kaikui vuosisatojen halki. Arpa on heitetty, Rooma vapisi. Sillä sota ei ollut enää barbaareja vastaan, vaan roomalaisia vastaan. Hänen kuolemansa jälkeen syttyi uusi sisällissota, ja sitten nousi ensimmäinen keisari, Augustus. Hänen valtakaudellaan sodat jatkuivat, mutta järjestelmällisemmin, strategisemmin, hallitummin. Imperiumin aikakauden suurimpien kenraalien joukossa loistaa Trajanuksen nimi. Hänen johdollaan Rooma saavutti suurimman alueellisen laajentumisensa Atlantilta Eufratin rannoille, Skotlannista Saharan autiomaahan. Dacian sodat olivat hänen mestariteoksensa. Viholliset olivat taitavia, hurjia, mutta Trajanus oli kärsivällinen. Hän piiritti, eristi, kulutti ja voitti. Tämän voiton yksityiskohdat on veistetty Trajanuksen pylvääseen Roomassa. Kivinen spiraali, joka kertoo legioonien marssin kuin ikuinen pergamentti. Mutta eivät kaikki sodat olleet voitokkaita. Oli myös nöyryytyksen hetkiä, kuten tappio Teutoburgin metsässä, jossa 3 legioonaa teurastettiin germaanien toimesta. Metsä nielaisi sotilaat. Imperiumi oppi, että Reinin takainen maailma ei ollut kesytettävissä. Myös valtakunnan sisällä oli vastarintaa, sorrettujen kansojen kapinoita, kuten Spartacus, gladiaattori, joka johti tuhansia orjia Roomaa vastaan. 2 vuotta legioonat taistelivat tukahduttaakseen hänet. Lopulta
Heidät ristiinnaulittiin Via Appian varrelle. Tuhansia. Hiljainen muistutus siitä, mitä tapahtuu niille, jotka nousevat imperiumia vastaan. Vuosisatojen myötä kenraalit saivat yhä enemmän valtaa. Toisia palvottiin joukkojen keskuudessa, toisia pelättiin senaatissa. Septimius Severus, Aurelianus, Julianus. Taistelukentillä karaistuja miehiä. Monista tuli keisareita miekan, ei aatelissuvun. Ansiosta sodankäynti ei enää ollut vain ulkoisia vihollisia vastaan, vaan myös panssaroituja tovereita vastaan. Legioonista tuli ne, jotka päättivät, kuka elää ja kuka hallitsee. Näin Rooma muovautui, ei vain ideoilla ja sopimuksilla, vaan keihäillä, piirityksillä, taisteluilla käytyinä pahtavassa auringossa ja armottomissa myrskyissä. Jokaisen valloitetun alueen myötä Rooma imi itsensä kulttuureja, rakensi teitä ja jätti jälkensä. Mutta sota, sillä oli aina hintansa. Miehet palasivat arpisina, maat jäivät autioiksi ja kansa, voittoihin tottunut, kävi kyltymättömäksi. Rooma rakasti kenraalejaan, mutta pelkäsi heitä myös. Ja tässä jatkuvassa valloitusten, petosten ja kunnian kierrossa imperiumi kasvoi. Ja mitä enemmän se kasvoi, sitä vaikeampaa sitä oli suojella. Mutta se on tarina toista kertaa varten. Nyt hengitä syvään. Tunne hiljaisuus taistelun jälkeen. Laskeutuva pöly, taivaalla kaartavat korpit ja legioonat marssimassa takaisin ikuisen kaupungin porteille. Seuraavassa luvussa jätämme taistelukentät ja astumme temppeleihin, alttareille ja myytteihin, jotka ruokkivat Rooman henkistä sydäntä. Tutkimme jumalia, kultteja ja jumalallisia keisareita, sillä Roomassa politiikka, sota ja usko kulkivat aina käsi kädessä. Tunne ilman kevenevän, ikään kuin astuisit muinaiseen temppeliin, missä kunnioittava hiljaisuus ympäröi jokaista kiveä ja suitsukkeen lempeä tuoksu leijuu yhä ajassa. Rooma laajuudessaan ei ollut vain voimaa ja sotaa, vaan myös jumalten, rituaalien ja mysteerien maailma, paikka, jossa inhimillinen ja jumalallinen tanssivat yhdessä, punoten uskon, vallan ja politiikan verkkoa. Aivan varhaisista ajoistaan lähtien roomalaiset etsivät luonnosta ja taivaalta korkeampien voimien läsnäoloa. Jupiter, jumalten kuningas, hallitsi taivasta salamoillaan, kun taas Juno vaali perhettä ja avioliittoa. Mars, sodan jumala, sytytti sotilaiden rohkeuden, ja Venus, rakkauden jumalatar, pehmensi kovettuneet sydämet. Temppelit olivat toivon ja pelon pyhäkköjä. Jokaisella kultilla oli omat rituaalinsa, pappinsa ja huolelliset rukouksensa, joiden kautta pyrittiin takaamaan kaupungin suojelu ja kansan vauraus. Vuosisatojen kuluessa Roomaan saapui uusia kultteja, kauppiaiden, sotilaiden ja orjien tuomina kaukaisimmilta seuduilta. Salaperäisiä itämaisia uskontoja, mysteeririittejä, jotka lupasivat elämää kuoleman jälkeen, ja yhä monimutkaisempia ja joskus kiellettyjä käytäntöjä. Tässä uskomusten verkostossa keisarit löysivät oman paikkansa. He eivät olleet enää vain poliittisia johtajia, vaan myös jumalallisia hahmoja. Augustus, ensimmäinen keisari, vahvisti tämän ajatuksen, esittäen itsensä jumalten valitsemaksi hallitsijaksi. Myöhemmin keisarit, kuten Caligula ja Nero,
yrittivät korottaa itsensä jumaliksi, kun taas toiset, kuten Marcus Aurelius, säilyttivät vaatimattoman ja filosofisen asenteen. Tämä poliittinen jumalallistaminen auttoi oikeuttamaan vallan, mutta synnytti myös jännitteitä nousevien uskontojen kanssa, kuten kristinuskon, joka kielsi minkään muun Jumalan palvonnan. Monien vuosisatojen ajan Rooma kulki ohuella rajalla pyhän ja maallisen välillä, perinteisen uskon ja uusien ajatusten risteyksessä, paljastaen imperiumin, joka ei ollut vain kiveä ja terästä, vaan myös sielua, tunneilman kantavan unohtuneita tarinoita muinaisesta imperiumista, joka, vaikka loistelias, alkoi näyttää säröjään. Rooma, joka kerran vaikutti voittamattomalta, kohtasi haasteita, eivätkä ne tulleet miekasta, vaan sisältä. Vuosisatojen kuluessa ehdoton valta etääntyi kansasta. Senaatti, joka aikoinaan edusti ylhäisten sukujen tahtoa, muuttui usein juonittelun ja korruption näyttämöksi. Julkisia virkoja ostettiin, päätöksiä myytiin. Luottamus hallintoon alkoi horjua. Yhteiskunnalliset epätasa-arvot kasvoivat, kun senaattorit nauttivat ylellisyydestä ja juhlaaterioista. Talonpojat ja sotilaat kärsivät raskaista veroista ja kovasta elämästä. Orjat, jotka kannattelivat suurta osaa taloudesta, haaveilivat vapaudesta, mutta harva sen saavutti. Tämä sosiaalinen kriisi näkyi myös sisäisissä jakolinjoissa. Kenraalien ja poliittisten ryhmien väliset ristiriidat muuttuivat sisällissodiksi. Imperiumi muistutti tuulessa lepattavaa kynttilää, valmis sammumaan. Taloudelliset muutokset horjuttivat vakautta. Alueellinen laajentuminen hidastui ja sen myötä verotulot ja rikkaudet vähenivät. Raha menetti arvoaan, kauppa kärsi. Rooma, joka oli tottunut kukoistukseen, kamppaili nyt pysyäkseen pystyssä. Tässä myrskyisessä tilanteessa alkoivat uudet uskonnot levitä. Kristinusko, viestillään toivosta ja tasa-arvosta, sai yhä enemmän seuraajia, haastaen vanhat uskomukset ja vakiintuneen järjestyksen. Jännite perinteen ja uudistuksen välillä kasvoi. Vanhassa keisarivallassa ja kansan kasvavassa uskossa, yhtenäisyyttä tavoittelevassa valtiossa ja sitä hajottavissa voimissa. Mutta näistä sisäisistä varjoista huolimatta Rooma yhä sinnitteli. Sen hallintorakenne mukautui, etsien ratkaisuja. Keisarit yrittivät uudistuksia, osa onnistui, osa ei, ja kaiken tämän keskellä imperiumin rajat pysyivät tarkasti vartioituina. Sillä uhka ei tullut ainoastaan sisältä, vaan myös ulkopuolelta. Hengitä syvään, kuvittele kaukainen kavioiden kopina, lehtien kahina, iltahämärässä metsässä. Tuuli kuiskaa vanhoja tarinoita, täynnä pelkoa ja muutosta. Rooman valtakunnan rajojen takana, jokien ja vuorten takana, asui kansoja, joita roomalaiset kutsuivat barbaareiksi. Yksinkertaisia nimiä monimutkaisille kansoille, täynnä kulttuuria, voimaa ja selviytymisen tahtoa. Vuosisatojen ajan Rooma oli kiistaton suurvalta, laajan ja monimuotoisen maailman hallitsija. Sen legioonat marssivat kurinalaisesti. Kaupungit kimaltelivat marmorista ja kullasta, ja roomalainen laki muovasi miljoonien elämää. Mutta muutoksen tuulet alkoivat puhaltaa toisin. Nämä barbaarikansat, visigootit, vandaalit, hunnit, ostrogootit ja muut, eivät olleet pelkkiä kaoottisia valloittajia, jotka etsivät ryöstösaalista. Ne olivat heimoja, kuningaskuntia ja liittoutumia, joilla oli omat historiansa, perinteensä ja kunnianhimonsa.
Jotkut etsivät vain viljelykelpoista maata, toiset pakenivat vielä suurempia paineita idästä, ja monet näkivät roomalaisen vallan romahduksessa mahdollisuuden asettua aloilleen, mitä se IV- ja V-vuosisatojen aikana valtakunnan rajat heikkenivät vähitellen. Muuri, joka aiemmin suojasi kaupunkeja ja kyliä, ei ollut enää voittamaton. Rooman armeijat, ennen mahtavat ja lukuisat, muuttuivat hajanaisiksi ja huonosti palkatuiksi, heikentyneiksi sisäisten konfliktien ja laajan rajalinjan ylläpidon vaikeuksien vuoksi. Vuonna 410 päivämäärä, joka kaikuu maailman muistissa, visigootit Alariksen johdolla ryöstivät Rooman kaupungin lähes 800 vuoteen ensimmäistä kertaa. Se oli symbolinen isku, joka horjutti uskoa valtakunnan kuolemattomuuteen. Kadut, jotka ennen kaikuvat legioonien vakaista askelista, näkivät nyt tulen ja tuhon. Mutta tämä ryöstö ei ollut loppu, vaan enteili vielä myrskyisempiä aikoja. Muut heimot seurasivat visigootteja, ja vuonna 450 vandaalit valtasivat Rooman. Ryöstö kesti päiviä, paljastaen ikuisen kaupungin haavoittuvuuden. Sillä välin idästä hunnit Attilan johdolla kauhistuttivat Eurooppaa nomadi- ja sotaisalla valtakunnallaan, painostaen barbaariheimoja vaeltamaan yhä syvemmälle roomalaisille alueille. Valtakunnan reaktio oli monimutkainen ja usein epätoivoinen. Jotkut keisarit yrittivät vastustaa sotilaallisesti, toiset turvautuivat diplomaattisiin strategioihin ja liittoutumiin näiden kansojen kanssa. Monet barbaareista palkattiin palkkasotureiksi, palvellen legioonoissa, joiden oli määrä suojella heitä, mutta jännitteet olivat väistämättömiä. Valtakunnan kudos, ennen vahvoista kulttuurin ja vallanlangoista kudottu, alkoi rispaantua. Kaupungit menettivät väestöään, talous romahti ja poliittinen järjestelmä osoitti selviä murtumisen merkkejä. Vuonna 476 symbolinen ja historiallinen merkkipaalu, lännen viimeinen keisari Romulus Augustus, karkoitettiin barbaariheimon johtajan Odoakerin toimesta. Se oli virallinen lännen Rooman valtakunnan loppu, mutta ei Rooman loppu, joka eli ihmisten sydämissä, eikä valtakunnan kulttuurinen ja oikeudellinen perintö. Sillä välin itäinen Rooman valtakunta, myöhemmin tunnettu nimellä Byzantin valtakunta, selvisi lähes 1000 vuotta pidempään, säilyttäen monia roomalaisia perinteitä. Tässä muutoksen hetkessä antiikin Rooma ei kadonnut, vaan muuttui joksikin uudeksi. Barbaarit, jotka astuivat roomalaisille maille, sulautuivat hitaasti, sekoittaen tapoja, kieliä ja uskontoja. Hengitä hitaasti. Tunne tämän siirtymän syvyys, kuin aamurusko pitkän yön jälkeen. Lasku ei ole vain loppu, vaan myös uuden ajan alku. Aika, jolloin vanha ja uusi kietoutuvat yhteen. Hengitä syvään. Tunne ajan liukuva hiljaisuus kuin tuulahdus, joka kantaa kaukaisia muistoja. Rooman valtakunta, vaikka onkin luhistunut fyysisesti, elää edelleen lukemattomissa yksityiskohdissa kuin hyvän tahtoinen varjo, joka muovaa vielä tänä päivänä modernin maailman ääriviivoja. Rooma ei ole pelkkää kivikatoa, se on näkymätön perusta, jalkojemme alla, peruskallio, joka kannattelee hallituksia, lakeja ja kulttuureja. Ajattele vaikka lakia, yhtä suurimmista roomalaisista perinnöistä, oikeuden, sopimusten, omistajuuden ja kansalaisuuden ideat, käsitteet, jotka tänä päivänä tuntuvat luonnollisilta, järjestettiin järjestelmällisesti roomalaisissa laeissa, kuuluisassa
Justinianuksen kokoamassa Corpus Juris Civilis kokoelmassa. Tämä lakikokoelma vaikutti suoraan Euroopan ja länsimaiden oikeusjärjestelmiin. Kuule latinan kaiku, joka edelleen värähtelee nykyaikaisissa kielissä. Italia, Ranska, Espanja, Portugali ja Romania, kaikki roomalaisen kielen jälkeläisiä, jotka selkeydellään ja tarkkuudellaan yhdistivät erilaisia kansoja. Latina oli kirkon, tieteen, filosofian ja kirjallisuuden kieli vuosisatojen ajan, toimien siltana antiikin ja modernin ajan välillä. Roomalainen arkkitehtuuri puhuu meille myös hiljaisesti ja majesteettisesti. Kaaret, akveduktit, tiet, amfiteatterit, rakennuksia, jotka kestävät ajan ja kulutuksen. Nämä insinööritaidon mestariteokset osoittavat tilan, toiminnon ja estetiikan hallintaa ja inspiroivat arkkitehtejä ja insinöörejä vuosisatojen ajan. Kolosseum, majesteettinen ja mahtava, muistuttaa meitä paitsi suuruudesta, myös roomalaisen yhteiskunnan monimutkaisuudesta, sen taisteluista, esityksistä ja politiikasta. Lisäksi kansalaisuuden käsite oikeuksineen ja velvollisuuksineen muodostui ja vakiintui Roomassa avaten tien nykyaikaisille demokratian ja kansalaisosallistumisen ideoille. Vaikka Rooman tasavallalla oli rajoituksensa, se oli poliittinen laboratorio länsimaiselle maailmalle. Entä roomalainen hallinto, sen hallintotekniikat, aluejako ja veronkanto toimivat mallina tuleville imperiumeille, korostaen tehokkaan järjestämisen merkitystä. Mutta roomalainen perintö ei ole vain institutionaalista tai aineellista. Se elää myös kulttuurissa, taiteessa, uskonnossa ja jopa sosiaalisissa arvoissa. Kristillinen kirkko, joka kasvoi valtakunnan sisällä ja lopulta tuli viralliseksi uskonnoksi, peri monia roomalaisia käytäntöjä ja rakenteita. Kalenteri, jota käytämme kuukausineen ja päivineen, juontaa juurensa juliaaniseen kalenteriin, jonka Julius Caesar loi hallintokautensa aikana. Pohdi tätä kaikkea, kuinka arkipäiväinen elämä, vaikka kaukana ajassa, on kosketuksissa tämän valtakunnan kanssa, joka kerran hallitsi laajoja maita. Se on muistutus historian sitkeydestä, siitä kuinka jopa se, mikä näyttää kadonneelta, voi jatkaa elämistään muutoksena ja sopeutumisena uusiin, odottamattomiin muotoihin. Rooman historia opettaa meille, että loppu on vain muutos, siirtymä, joka avaa tietä uusille poluille ja mahdollisuuksille. Kun hengität hitaasti, anna tämän ymmärryksen laskeutua, valmistaen sinut viimeiseen lukuun, jossa päätämme matkamme pohdintaan roomalaisen historian sitkeydestä ja kestävistä hengistä. Hengitä syvään, tunne ajan lempeä syke, kuin sydän, joka sykkii vuosisatojen halki. Tasainen rytmi, joka kaikuu tarinoita, jotka ovat muovanneet maailmaa. Rooma, ikuinen kaupunki, ei ole vain käännetty sivu, vaan elävä luku, joka pysyy avoimena ihmiskunnan suuressa kertomuksessa. Vaikka aika on kuluttanut kivet ja jättänyt raunioita, Rooman valtakunnan henki on yhä läsnä ideoissa, instituutioissa, kulttuurissa, taiteessa ja modernin yhteiskunnan rakenteissa. On hämmästyttävää ajatella, miten valtakunta, joka kohtasi sotia, sisäisiä kriisejä, hyökkäyksiä ja jopa oman fyysisen hajaantumisensa, inspiroi yhä ihmiskuntaa kyvyllään muuttua ja kestää. Tämä on todellinen sitkeyden ydin,
ei pelkästään selviytyä, vaan kehittyä, sopeutua ja vaikuttaa tuleviin sukupolviin tavoilla, joita emme aina voi ennustaa. Roomalainen henki opetti maailmalle järjestäytymisen, lain, kansalaisuuden ja hallinnon arvon, jotka ovat perustavia pilareita nykyyhteiskunnillemme. Jopa kielet, joita puhumme, lait, joita noudatamme, ja kaupungit, joissa asumme, kantavat tämän perinnön merkkejä. Mutta Rooman sitkeys ulottuu materiaalisia saavutuksia pidemmälle. Se on kyvyssä oppia virheistä, hyväksyä muutoksia ja syntyä uudelleen uusissa muodoissa. Kun Länsi-Rooman valtakunta kaatui, se ei ollut sivistyskunnan loppu, vaan muutosprosessi, joka johti keskiajalle, renessanssiin ja lopulta moderniin maailmaan. Jokainen sortunut kivi, jokainen säilynyt teksti, jokainen välitetty ajatus on hiljainen todistus siitä, että historia on jatkuvaa rakentamista ja uudelleen rakentamista. Se on ikuinen keskustelu menneisyyden ja nykyisyyden välillä, jossa jokainen sukupolvi lisää oman lukunsa, pitää elossa muistin ja kulttuurin liekin. Kun pohdimme tätä pitkää matkaa, voimme löytää inspiraatiota omiin elämiimme, aivan kuten Rooma kohtasi haasteensa ja uudistui. Meitä kutsutaan myös kestämään henkilökohtaiset ja yhteiset myrskyt, oppimaan menneisyydestä ja rakentamaan vahvempia ja tietoisempia tulevaisuuksia. Anna tämän jatkuvuuden tunteen ympäröidä sinut kuin rauhanviitta, joka yhdistää sinut muinaisiin aikoihin ja tuleviin hetkiin. Näin päätämme tämän matkan yhden historian suurimman valtakunnan noususta ja tuhosta, kutsuen mietiskelyyn ja kunnioitukseen ajan rikkautta, kulttuurin voimaa ja muutoksen kauneutta kohtaan. Hengitä hitaasti, anna tiedon rauhan laskeutua ja tiedä, että historia, kuten elämä, on syklistä, jossa jokainen loppu on vain uusi alku. Kiitos, että kuljit tämän rauhallisen ja syvän matkan kanssani. Olkoon roomalaisen historian rauha kanssasi, ohjaten askeliasi ja inspiroiden unelmiasi.